siinä meidän välitilassa vieläkin siellä meidän kolos, joka on tavallaan ainoastaan tavaroiden säilytyspaikkaa. Siellä pitäisi vielä jotain töitäkin tehdä. Mikä oli kädenojennus mun ystävältäni, kun se tarjosi meille sitä paikkaa, kun me ei päästy muuttaa sinne tilaan, minne me piti muuttaa, mutta paine kasaantuu. Nyt on viikko aikaa, ettiin uusi tila. Ja tässä on töitäkin, mitä pitäisi tehdä. Hirvittävä taloudellinen paine johtuen just siitä tämmöisestä kuolemanlaaksosta, mikä täällä muotialalla aika usein on, kun oot nuori merkki ja saat kansainväliset markkinat auki, niin ei makseta ennakkoon mitään, vaan maksetaan sitä vasta tavaraa toimitettu. Me sidotaan kaikki meidän rahat kiinni nyt materiaaleisiin ja valmistuskustannuksiin. Mä en tiedä, miten mä saan Ellille maksettua palkan. Elli laittoi mulle tänään viestin, tai itse asiassa me puhuttiin siitä aamulla, ja sitten laittoi mulle tosi illalla vielä viestin tässä ihan hetki sitten, että muutenkin on hirvittävä paine päällä duuneista, ja se, että pelko siitä, että ei saa palkkaa, niin ei yhtään helpota sitä. Nyt mä oon tosi huolissani sen jaksamisesta, että miten se jaksaa, laitoin sille viestin tuossa sitten samalla kun hain poikaani vartiosta, että helpotetaan sun taakkaa, että siirretään vaikka kaikki sun mailit edelleen lähetetään mulle ja jos mä menetän Ellin, varsinkin tässä tilanteessa vielä, niin en mä tiedä miten mä selvin tästä. Jenni neuvoo yöllä sulholle, miten se mikä menee päältä, meneekin tuolta alta. Kun katsot vaan tänään, mitä mä teen. Sitten kun sä ymmärrät se logiikka, niin sen jälkeen se on. Logiikka ei, mutta mä vaan niin kuin haluan. Tämä on hyvin. Ja se on kaksi kerroa sieltä niskasta nyt. Joo. Joo, hyvä. Mä seuraan tuonne. No niin, nyt sä seuraat. Mä. Eli tässä ensin laitetaan tämä toinen päälle. Ihan näin ristiin vaan. Niin tämä, joka menee tästä päältä, niin se menee tuolta alta. Nyt voisi ottaa joku video, jos joku asetat video, hyvä. Sitten se vedetään tuolta. Noin. Se tipahtaa tähän päälle. Se tulee tuolta noin, se tipahtaa päälle. Niin tämä, mikä on täällä alla, sillä tehdään. Tämä toinen pysyy ihan paikallaan. Täällä tehdään seuraava solmu, se laitetaan tuolta. Ja vedetään ylös ja alas, näin. Ja se tipahtaa tänne. No niin, ollaan täällä kaupungin talolla. Mä olin just tämmöisessä avajaistilaisuudessa, missä lanseerattiin NFBAN, eli Nordic Female Business Angels Network. Ja tosi tärkeällä asialla on, koska olisi hirmu hyvä saada niin kuin, lisää naisia myös enkelisijoittajiksi. Tämmöiset startup-sijoitukset on usein vähän semmoista niin kuin deittailua, että haetaan semmoista sopivaa mätsiä, jolloin semmoinen pitää olla semmoinen oikea niin kuin gut feeling siihen, että keneen sijoittaa. Ja silloin, jos meillä on lisää naisia, niin se voi edesauttaa myös naisyrittäjien sitten sijoitusten saamista. Ja aina on hyvä olla niin kuin diversiteettiä siinä, että ketkä yrittää ja ketkä myöskin on niitä yrittäjiä sitten tukemassa rahallisesti. Eli nyt meillä on sitten tästä päivästä lähtien oma verkosto tälle niin kuin Nordic Female Business Angels, eli business enkelisijoittajille. Ja oli ihan hieno tilaisuus. Täällä oli myös ministeri Anne Berner puhumassa. Valitettavasti virallista kuvauslupaa ei tullut tähän tilaisuuteen, mutta oli ihan innostavia puheita ja toivottavasti tästä lähtee nyt lisää sitten yrityksiä Suomeen. On kato vielä startuppia, kun yksi pullo niin pitää tasapuolisesti, joo. Hektinen startup-elämä vaatii vastapainokseen maltillisen määrän skumppaa. Tribe Studios olisi täyttänyt 5 vuotta, jos ei olisi hypännyt brittiläisen pallringon kelkkaan. Se on bileiden paikka. No niin Elina, mikä nyt on fiilis, kun on 5 vuotta täynnä? Ihan on hyvä fiilis. Ei siinä mitään. Onko niinku voittaja olo, niinku tämmönen olo? Oh! Onko? Joo.
Asmolla on ongelma haasteita aikatauluissa. Useamman firman kalentereissa on yhteensovittelemista. Mutta kuka sitä nyt kotona haluaisi ollakaan? Normaalisti kun tuun kotiin, niin lopetan työnteon enkä istu tällä tavalla tietokoneella heti kun tuun kotiin. Nyt oli vaan niin monta juttua tuossa kotimatkalla puhelin soi ja tuli pari tapaamis pyyntöä tälle viikkoon, niin pitää nyt sopia kaikkien muiden kanssa tätä passaa lähtien siitä, että passaako mun äitille, että tulee hoitaa Aavaa, passaako Johanan kalenteri, että onko sillä iltavuoro vai vapaa päivä vai miten on hoidettu. Ja sitten mun pitää soittaa vielä Jaanille ja Kallelle, että passaako niille, niin tässä kaikki pitäisi hoitaa niin nopeasti, että voi niinku heti soittaa sitä takaisin, että käykö tuo uudet tapaamisajat. Mutta joo, normaalisti kun tuun kotiin, niin Aavan kanssa hetken aikaa leikiskelen ja sitten heittäydyn tuohon sohvalle makaamaan 15 minuutiksi ja koitan olla ajattelematta yhtään mitään. Mun tavoitteena olisi, että mä viikossa teen 4 tuntia töitä, niin mä koitan saada kaikki siihen ajatusmalliin toimimaan. Mutta ei ole muuten onnistunut vielä. Se on Niina Grönholm, Alpakkamerian toimitusjohtaja, kun kurvailee pösökkelillä kohti Business Oulua. Olen menossa tapaamaan Business Oulun luovien alojen koordinaattoria Anne Laurilaa sekä hallituksen jäsentäni Erkki Tiittasta. Katsotaan vähän läpi syksyn kuvioita. Tämän jälkeen olen menossa tapaamaan Susanna Sivosta ja tutkimme, miltä näyttävät Alpakkamerian uudistetut nettisivut ja niiden luonnokset. Ihanien naisten kanssa istutaan lounaalla täällä Valveilla. Ja Susannan kanssa justiin käytiin pohtimaan tätä, että miten tuotteistetaan itsemme? Miten myymme itseämme? Se ei ole kauhean helppoa. Niin. Ja tavallaan, että kun itse on ikään kuin niin lähellä sitä omaa itseä ja omaa. Niin, mutta samalla sitten on paras myymään itseänsä. Niin, sekin on toisaalta totta. Kukaan muu ei ehkä... itse parhaiten on oma juttunsa asiantuntija, menee se niinkin. Niin, jos miettii ihan sellainen, niin semmoista NS-myyntidialogia, että sä pystyt vastaamaan oikeasti luontavasti niihin asioihin, mitkä on tärkeitä. Ja painottaa niitä oikealla tavalla. Niin, ja minun ongelmahan on siis se, että koska paitsi että olen toimitusjohtaja, niin olen myöskin tämä luova johtaja, niin sitten mä olen vähän sellainen herkkä ihminen, että mä en ole välttämättä neuvottelutilanteessa paras justiinsa sen takia, että mulla saattaa mennä herneet. Se tulee se impura. Tulee kiukka. Sitten on vaikea nousta sen tilanteen yläpuolelle. Niin on, että tavallaan sitä ottaa myöskin henkilökohtaisesti. Mm. Koska kokee myyvänsä ikään kuin itseänsä ja jos ei tule kaupat. niin on vähän vaikea olla tilanteilla puolella. Mm. Siinä mielessä olisi helpompaa, kun sitä työtä tekisi ikään kuin joku muu. Mutta myöskin se probleema on siinä, että se vaatii aikaa, että joku toinen perehtyy siihen omaan tekemiseen niin paljon, että se tulee samanlaisella sydämen palolla ja innolla sitten se. Niin on se luontavasti ja oikeilla argumenteilla. Koska sekin olisi aivan hirveetä, että joku myisi itseä huonolla argumenteilla. Tai väärillä niin. Tänne minä olen monta kertaa tullut mietiskelemään sitä, että mulla on kyllä aivan älyttömän kiva ammatti. Että minä olen kyllä yrittäjä henkeen ja verreen. Ja jos mä joskus aina teenkin semmoista ajatusleikkiä, kiukkupäissään ja väsyksissään. Ja joskus muutenkin vaan. Niin kyllä mä aina palaan siihen, että mitä mä isona alkaisin tekemään, niin tätä samaa mä rupiaisin. Alkaisin tekemään sisältöjä pienille lapsille.
Mun poikani ruukaa aina joskus kysyä multa, että milloin nää rupeat oikeisiin töihin, esimerkiksi lääkäriksi. 8 vuotta tätä leikkiä on nyt leikitty. Ja mä oon kyllä saanut ottaa unelmia. Mulla oli mielessäni asiat, että silloin kun rupesin hertaa tekemään, että mitä mä haluaisin tehdä. Animaatiot ja online-pelit ja kirjat. Ja mielessä näin heti koko repertuaari, että pehmolelut ja lautapelit ja ne kaikki mä oon saanut tehtyä. Ensi kerralla taas trombataan. Uusi Trombaajat-jakso joka tiistai ja perjantai. Muina aikoina myös somessa.